Kas te tietäisitte, että Suomen presidentti Urho Kekkonen rääkisi eesti kieltä? Kirjoittakaa mulle kommentti. Herra rektor, lugupeetud ylikooli õppejõud, ülioppilased. Vabandage, et räägin eesti keelt, kuigi oskan seda halvemmini kuin soome keelt. 1964. Estis oli okkupatioon, Suomessa suomettuminen. Sukurahvasten vapaa kommunikatioon oli loppunut ja kaikki informatioon kulkesi läpi Moskva. Aga Urho Kekkonen otsustas, päätti, tehdä oma privaatreissu Estis. Ja oli suuri yllätys, kun Kekkonen, vanha estofili, oli käymässä Tartu Ylikoolis ja ta rääkisikin eesti kielessä. Se oli suuri symbolinen teko ja märkki, että muu maailma ei ollut unohtanut eestiä. Sisse astudes Tartu Ylikooli aulasse, mitä täie oikuseka voi pitää eesti vaimse elu symboliseksi keskpunktiksi, Tartu Ylikooli sydämeksi, haaras minte nii samasugune pidulik tunne, nagu mul on Helsingis sisen etes Soome kirjanduse seltsi peosaali, mis on Soome vaimse elu harrastuste ja Soome rahvatraditsiooni sydämeksi.